Nyt teit on kaksi tässä ja tämä kirja on rakennettu sillä tavalla, että siellä on aina ensin sanastotehtävä. Ja joskus esimerkiksi tässä teemassa on nyt kaksi erilaista sanastotehtävää, tai oikeastaan täällä on kolme, koska täällä on myöskin tämä elämästä kertominen. Ja sitten täällä on vielä vähän tällaisia kysymysarvaustehtäviä, mutta me tehdään nyt tänään alias-tehtävä, ja se tarkoittaa nyt sitä, että selitetään sanoja. Mun kotona on sellainen kone tai laite, joka alkaa pitää tosi kovaa ääntä. Siitä tulee voimakas ääni, jos rosvo, joku kriminaali tulee mun taloon. Mikä tämä on? Varashälytin. Se on varashälytin, kyllä. Onko sulla sellainen? Ei, vain paluhälytin. Joo, mutta varashälytin on sellainen, että jos rosvo tai varas tulee tänne sisälle. No nyt Karine, kun sä arvasit, niin on sun vuoro selittää. Valitse joku sana täältä listalta, mutta älä sano, mikä se sana on. Okay. Mulla on jotain kone koti. Sä tiedät, että kotona on lämmin. Mitä se on? En tiedä, jos selittää. Joo, sä voit selittää vielä lisää. Arvaatko Mohanad, mikä sana se on? Kerro lisää. Mulla on kotona on laite, että jos esimerkiksi jos on kun on talvella, se auttaa, että kotona tulee lämmin. Kyllä, Suomessa varmasti tarvitsee. Joo, joko Mohanad arvaat, mikä sana se voisi olla. Mä tiedän jo. Mä luulen, että se oli patteri. Onko se patteri? Joo. Okei, no niin. Ja nyt tämä peli jatkuu sillä tavalla, kun mä arvasin, niin mä voin selittää. Ja nyt kaikki Karine, Mohanad ja Katja voitte koittaa arvata, mitä sanaa mä nyt yritän selittää. No, tämä on sellainen. Talossa on normaalisti monta tällaista, en tiedä onko se esine, mutta se on sellainen asia, johon vesi menee, likainen vesi menee pois tästä. Kun sä käyt suihkussa, niin se vesi menee pois tästä. Mikä se on? Viemäri. Joo, se on viemäri, kyllä. Mutta nyt Karine on niin hyvä arvaamaan, että annetaan seuraavaksi Mohanad, sä saat puheenvuoron. Olisiko tässä joku sellainen sana, minkä sä voisit selittää? Joo. Ole hyvä, selitä vaan. Mä valitsin sana, eli lämmintä. Joo, mutta älä sano sitä sanaa. Aha, eli nyt me arvataan, nyt me arvataan se. Niin eli, ota joku toinen sana nyt ja selitä se ensin. Niin me yritetään arvata, mitä sanaa sä tarkoitat. Eli mä luulen, että kun kotona on vähän kulma. Ja mä tarvitsin soittaa huoltomies. Onko sama kuin batteri? Onko batteri? Onko batteri ei toimi, sitten kotona on kylmä. Oliko Mohanad? Joo, kyllä on. Oliko silloin, Karine, kun sä harjoittelit tykitestiin, niin käytitkö sä joskus näitä SoundCloudin kuunteluita? Ei. Joo.
No nyt mä näytän, jos joku haluaa harjoitella näiden avulla, niin täällä on nämä samat teemat. Eli samat teemat kuin esimerkiksi täällä on tämä ihminen ja lähipiiri, niin täällä on periaatteessa ihan se sama kuva. Ja täällä on nämä dialogit luettu sillä tavalla, että niissä on se niin kuin realistinen tai oikea tauko. Eli tuolla on dialogi 2. No niin, nyt tulee oikea. Ai kamala. Onks kello jo noin paljon? Kuule, kyllä mun nyt on lähettävä. Huomenna on tosi aikainen aamu. Totta kai, onko sulla jotain tehdä huomenna? Tai oleko järjessä sun päivä huomenna? No mulla on huomenna aamuvuoro, että pitää mennä ajoissa sänkyyn. Mut kiitos sulle tosi paljon. Oli tosi kiva nähdä ja mahtavat tarjoilut sulla taas oli. Ensi kerralla sitten sä tuut meille. Sopisiko sulle jo ensi lauantaina? Valitettavasti mulla on iltavuoro lauantaina. Ei sovi mulle. Aijaa, no ei se mitään. Joskus toiste sitten. Kuule, miten tästä meneekään busseja tähän aikaa? Tai millä mä pääsisin kaupunkiin? Voi ottaa bussi numero 35. Tämä menee kaupunkiin. Ihan totta. Mut siitä on sulle ihan hirveästi vaivaa. Kyllä mä tästä voin ottaa vaikka taksinkin, jos mä en muuten pääse. Kyllä. Voi. Voi vitsi, sä oot kyllä ihan paras. Kiitos paljon. No, mitä ajattelet, Karine, miten meni? En tiedä. Ymmärsitkö nämä repliikit, mitä hän puhuu tuolla? Haluatko, että mä luen? Ei tarvitse, vaan kommentoi vaan, että oliko helppo ymmärtää, mitä hän puhuu. Joo, mutta tämä viimeinen ihan mutta sitä on suuri hirveästi vaiva. En ymmärrä tosi hyvin. Joo. Mä huomasin, että siinä kohdassa oli sillä tavalla, että koska täällä oli ohjeena, mä laitan tämän sun tekstin pois, niin täällä oli ohjeena, että toi alku meni tosi hyvin, että sä vastasit kieltävästi, eli negatiivinen vastaus, aika ei sopinut sulle, mutta sitten tarjoa ystävälle kyytiä. Eli nyt hän miettii sitä, että mitä busseja menee ja miten mä pääsisin sinne kaupunkiin. Eli sä et tiennyt, mitä tarkoittaa tarjoa ystävälle kyytiä, eikö niin? En tiedä, tämä sanoo kyytiä. Kyyti, joo. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että sinä tarjoat ystävälle, että sinä voit tulla minun autossa, minä ajan sinut kotiin. Eli sun pitäisi tässä tarjota sun autoa, että hän voi mennä kotiin. Eli tarkoittaa minä hakemaan solla. Joo, taikka minä hakea olisi niin kuin hän tulee tänne, mutta sitten viedä. Ja tuli mukaan. Niin. Autolla. Kyllä, joo. Samassa autossa, eli joo. Sinä viet ystävän sinne. Kyllä. Kyyti, se on hyvä sana muistaa. No, on kyllä. Kyllä, joo. Ja sitten hän on tosi onnellinen. Voi, sä olet paras ystävä, sä olet tosi kiva ja ihana juttu, mutta siitä on tosi paljon vaivaa. Mutta kyllä, minä voin ottaa myös taksin. Voin mennä taksilla myös, jos et pääse.
Me tehdään normaalisti näitä tehtäviä sillä tavalla, että mä otan ihan kellosta vähän aikaa. Ja se on tavallisesti noin 20 sekuntia, se voi olla 25 sekuntia. Ja tehdään nyt sillä tavalla, että Karine, sulle tulee kaksi peräkkäin. Tehdään pieni tauko tuossa välissä, eli Karinelle tulee yksi ja kaksi, ja sitten Mohanad, sulle tulee kolme ja neljä. Ja ykitestissä näitä tosiaan nopeita reaktiotehtäviä voi olla. Karine sanoi, että 5 oli viimeksi, mutta joskus niitä voi olla 6 tai 7. Niitä voi tulla aika monta. Se vähän riippuu päivästä, mitkä tehtävät he siellä ykitestissä valitsevat. Eli nyt aloitetaan, ja mä otan täältä nyt ihan kellon sen takia, että voidaan tehdä esimerkki. Ja Karine, sä voit aloittaa, ja sun ystävä tai sukulainen tulee sun kotiin ensimmäisen kerran. Ja nyt sä tapaat sun naapurin. Sä kerrot sun naapurille, että tämä ystävä tulee ja mihin te olette menossa. Mitä sä haluat näyttää Lahdessa? Eks niin? Olitko sä Lahdessa vai Helsingissä? Helsingissä. Helsingissä, joo. Eli mitä sä haluat näyttää Helsingissä sille ystävälle? Tai niin. Oletko valmis? Joo, yritän. Joo, okei. Mä laitan sulle kellon päälle ja menee nopeasti. Annetaan sulle 25 sekuntia aikaa. Aloita, ole hyvä. Moi Maria. Mun ystävä tulee Luxemburgille ensi viikko, ja mä aion mennä hänen kanssa ja näyttää, miten Helsingin kaupunki on. Mä käyn hänen kanssa kiitos. Museossa. Museossa, joo. Haluan näyttää Helsinkiä, ja sä voit sanoa, että mä vien hänet museoon. Hyvä. Okei, ja sitten niin kuin sovittiin, niin otetaan numero 2 ihan heti. Oletko valmis? Ei, sillä näin. Okei, kyllä. Okei, aloita, ole hyvä. Moi Maria, olen kotona nyt ja mä näen, että sun oven on auki. Ja sulla ei ole kotona. Voisiko tulla nopeasti katto, eikä joku voi mennä sun kotiin? Joo, ja nyt olisi 25 sekuntia. Joku ehkä menee sun kotiin. Hyvä. Kiitos. Ja nyt ei stopata vielä tähän. Nyt Mohanad, joo. Numero 3. Sä joo. Näet kadulla, että siellä 2 poikaa kiusaa. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Joo, kaveria. Ja sä menet sinne. Mitä sä sanot? Joo. Eli aloitetaan. Okay, niin. Ole hyvä. Joo. Hei pojat, miksi sinä miksi tekevät tätä? Mä ajattelin, eli tehdä on väärin. Tämä on eli koulukäveri. Kello on 6. Älä tehdä eli tätä, koska se on väärin. Ja sulla olisi vielä ollut ihan 2 sekuntia aikaa puhua. Eli älä tee noin, koska se on väärin. Joo. Hyvä. Ja sitten sulle vielä toinen heti perään. Joo.
tämä onkin surullinen juttu. Ystävä kertoo, että isä on kuollut ja hän on tosi surullinen. Mitä sä sanot hänelle? Eli... Oletko valmis? Kyllä, mauritaan. Ole hyvä. Eli olin päällinen, eli mä kuulin ja olin surullinen, että mä kuulin tätä uutisia. Mm. Ja mä haluan eli tavata sinua heti. Missä sinä olet? Mä tulin sulla. Onko mahdollista? Tulin sinulla. Hyvä. Ja nyt se oli noin 25 sekuntia sun puhe, eli se oli aika sopiva. Onko mahdollista, tuossa pitäisi lukea eheti, vaan siinä pitäisi lukea heti. Mä vaihdan väriä. Eli sä tarjoat apua heti, että sä voit. Onko mahdollista tulla sun luo heti? Joo. Meillä on tässä kirjassa on monta vaihtoehtoa, mutta YKI-testissä on normaalisti vain yksi variantti siellä. Haluatko Mohanad olla ensimmäinen? Yritetään. Sä voit olla ensimmäinen, hyvä. Joo. Ja ei ole pakko vastata kaikkiin kysymyksiin, ne on vaan sellaisia ideoita, mistä sä ehkä voit puhua, jos haluat. Mä ajattelin, että mulla on oma tulivaatteet. Joo, odotas. Sä saat alkaa, niin sano toi vielä uudestaan. Laitetaan tää kello päälle, eli 1,5 minuuttia saat puhua tästä. Aloita, ole hyvä. Joo. Kyllä, mulla on oma vaatteet. Mä ajattelin, eli olen vähän moderni ja katsotaan eli netissä, mitä voi katsoa hyvin vaatteet tai jatkaa. Eli esimerkiksi kun minä käyn vaatteita Zara tai monta market eli vaatteet esimerkiksi on Viot tai joo Drisman joo kyllä voi katsoa eli netissä on parempi ja helpompi koska mä ajattelin eli valitsin oksiin ja rauhallinen ja istun kotona ja valitsin helpompi. Mm. Ja lisäksi eli netissä on monta firma vaatteet kuin Suomessa. Joo, hyvä. Ja nyt se meni noin 1,5 minuuttia, eli aika kului aika nopeasti ja mä kirjoitin sulle tuohon, että lisäksi netissä on enemmän valinnan varaa, eli mä voin valita sieltä enemmän. Mm. Joo, sä kerroit paljon siitä, että mistä kaupoista sä valitset ja sit sä voisit vielä lisää ehkä kertoa siitä, että jos olisi enemmän aikaa, että minkälaisia kriteerejä sulla on, onko sulle tärkeää. Sä kerroit, että sä olet vähän moderni, niin sä voit ehkä kertoa, että mulle on laatu tärkeää, mulle on hinta tärkeä, värit ovat tärkeitä, se materiaali on tärkeä. Jotakin tällaisia voi sanoa. Mulla ei ole oma vaatetili. Mä laitan, mitä on hyvä tai kaunis. Tavallinen vaatteet. Ja mulla ei seuraa muutia, koska joskus, jos mulla ei ole rahaa ostaa, mitä on muutia, sitten on huono tilanne. Siksi minä en tykkää seuraa muutia. Mä ostan vain, mitä on tärkeää tai kaunis. Ja minä ei koskaan
mennä käynnisleikkaukseen, koska mielestäni on huono asioita ja on myös huono vastaetto. Mm-hmm. On huono, joo, on paljon huono asia. Ja joskus mielestäni ei ole hyvä, että sinä seuraa trendi vaate, koska koko trendi menee pois. Ja jos trendi menee pois, sinä ei tykkää laittaa sama vaate, koska sun päälle sinä osa, että ei ole trendi nyt. Hyvä, kiitos. Joo, ja sulla on hyvin tällainen käytännöllinen näkökulma tähän praktikalla, niin kuin käytännöllinen. Hyvä, ja sä ehdit kommentoida tosi paljon näitä asioita, ja se on positiivinen asia, se oli aika sujuva puhe. Hyvä. Ajetha, meillä on vielä yksi tehtävätyyppi täällä jäljellä ja meillä on mielipide. Ja ootko sä menossa ykitestiin tai oletko sä käynyt jo? Joo, mä menen ykitestiin marraskuussa, ensi marraskuussa. No niin, sitten sä... Okei, sä olet menossa ihan pian sinne, niin sitten tämä harjoitus on sulle ihan hyvä. Ja ykitestissä tämä tehtävätyyppi on viimeinen. Se on siellä testissä ihan lopussa. Ja sama juttu kuin tuossa kertomisen tehtävässä, niin sä saat ihan rauhassa vähän ajatella. Ja nyt kun mä en tunne sua, niin sä voit vähän katsoa tässä, että mikä näistä voisi olla sulle hyvä tänään harjoitella. Ykitestissä siellä on normaalisti kaksi varianttia ja sä saat valita näistä kahdesta yhden ja puhut vain yhdestä teemasta sen 2 minuuttia. Nyt tänään meillä on vähän enemmän vaihtoehtoja, mutta mitä ajethan sä ajattelet, onko juhlat hyvä? Syntymäpäivä tai asuminen, joku näistä sulle hyvä teema. Mikä olisi sellainen sopiva? Kaikki on sopi mulle, mä luulen, että kaikki on sopi. Joo, no otetaan sulle sitten tämä paras tapa asua ja... Nyt on siis mielipide, sun pitää kertoa sun mielipide tästä aiheesta ja aikaa on aika paljon, se on 2 minuuttia. Joskus se tuntuu tosi pitkältä se aika. Ja tärkeää on, että sä kerrot, että mun mielestä, ja voi olla positiivinen tai voi olla negatiivinen. Okay. Mikä on paras, oma kotitalo, rivitalo, kerrostalo? Oma vai vuokra-asunto, ja sitten sun pitäisi kertoa vielä miksi. Okei. Joo, haluatko hetken aikaa ajatella vai oletko valmis? Valmis. Okei, no hyvä. No niin, mä laitan täältä tämän ajanoton, niin se tuntuu vähän samalta kuin sitten ykitestissä, kun siinä on se rajattu aika. Eli okay. Aloita, ole hyvä. Joo, mun mielestä kerrostalo on parempi kuin omakotitalo ja rivitalo, koska kun me asutaan kerrostalossa, sitten on mahdollista, että voi saada paljon kavereita. Voi, erityisesti Suomessa pitäisi puhua naapurin kanssa ja ottaa itseitä. Sitten se on tosi hyvä, koska jos meillä on jotain ongelmaa, jos me haluaa kysyä jotain, sitten naapuri ja kaveri voi auttaa meitä. Siksi mun myös lapsille
ei saavat kaverita myös. Se ei tuntu yksin ja tylsää. Siksi mun mielestä Suomessa kerrostalo on parempi kuin homokotitalo. Ja homokotitalo sitten ei ole paljon mahdollista puhumaan suomalaisen kanssa ja myös tutustua suomalainen kulttuuriin. Siksi kerrostalo on parempi kuin omakotitalo. Myös omistus on parempi kuin vuokra-asunto Suomessa, koska Suomessa tämä koraraha, mikä tämä pankki antaa, on pieni. Korvaus, interest rate, korvaus on pieni. Pienin kuin meissä maassa. Siksi Suomen pankki antaa velkaa. Meille se on helpompi. Kiitos. Kiitos. Joo, sähän puhuit tosi sujuvasti. Jos lapset saavat kavereita, ei tunnu tylsältä. Siksi kerrostalo on parempi kuin oma kotitalo. Jos ei voi tutustua suomalaiseen kulttuuriin, siksi kerrostalo on parempi, taikka siinä tilanteessa kerrostalo on parempi. Ja sä sanoit, että omistusasunto on parempi, koska korko on pieni verrattuna muihin maihin. Onko totta? Joo, meidän maissa korko on 10%. Mä luulen, että 10%. Mutta okay. Täällä mä kuulen, että 0,2 tai 1. Joo, aika usein on alle 3%. Se voi joskus olla vähän enemmän, mutta joo. Hyvä, hei, tosi paljon kiitoksia teille, kun tulitte mun kanssa esittelemään.